orkesteri ja siitä kaksi jäsentä Olli ja Marko. Tervetuloa Mikko Olmaa. Kiitos. Minkälaiset... Se on ihanaa päästä tekemään urheilulähetystä. Minkälaiset vibat oikeesti just on? Tässä on niinku... Puhutaan enää tota minuuteista tässä universumissa, kun mä kevan teille, mille siellä teidän ulkopuolella on päätynyt. Ulkko. Ei oo pystynyt miettiä tuohon. Siitä kanssa mä haetaan lämpenetty kuitenkin ja tunnelma. Tällainen niin rockinsuosittelinen rockinistariseuraaminen on ainoa mahdollinen, missä pystyt olemaan kertaa suorituksen aikana niin samaan aikaan tota, jännittäjän puoleen ja sitä kautta. Melko kiinni. Niin, totta, totta. Mut ei se niin mikään vaikea temppu. Eikö vaikea temppu? Joo, Revolution Roulette-niminen on siis teidän kolmas levynne. Jotain on muuttunut. Tuttua portfoliohan sieltä löytyy, kun se levy useampaan kertaan kuuntelin, mutta niin kuin haastattelussakin on sanonut lukea, että vähän rockimpaan suuntaan mennyt. Minne pojat tirottivat popin? No ja jännikin tirjatkin. Ei se mikään vähän piilottu ollut, mutta tavallaan niin kuin, se oli mun mielestä muuta, mitä tapahtui. Se on ihan luonto luonnon uudista. Kaipaan miettiä, ei pysty puhumaan. Silloin näkyy aika jo pitkä aikaa sitten päätettiin nämä viiden ekan levyn raamit, voisi sanoa. Niin ikään kuin se oli tiedossa, että tämä levy on tällainen. Meillä on jo seuraavankin levyn konsepti tiedossa. Nyt tulee olemaan vähän toiseen suuntaan, mutta että joka tapauksessa niin kyllä se poppi siellä on, mutta nyt niitä biisejä vaan on ehkä vähän vähemmän. Ja sitten muutama poppi paljon löytyy. Joo, että nimenomaan tuosta aika slovariosastoa rupesi löytymään sieltä, mikä semmoista hempeätä, kaunista. Tämä on jotenkin trademarkki meillä, että meillä on sitäkin osoittaa vielä silleen. Ja kyllä se niin vaatii vastapainoista, varsinkin niin tuossa on kuitenkin monta raskasta biisiä, niin mun mielestä täytyy olla tosi softeja sitten ne pehmeät biisit. Sinulta jonkun kerran kuulematta levyä luin jostain ja te kerroitte just, että nyt on tota rock-vaihetta puristettu raskaampaa. Niin sehän yleensä tarkoittaa sitä kauhukuvaa siitä, että kun artisti on tulee raskaampaa. Sitten löydetään se bossin overdrive ja väännetään se vähän lisää, että ruvetaan muristelemaan alavireisesti. Tätäkin mitä ehkä kyseessä on pikemminkin, jos nyt tuo lausa onkin muuttunut, mutta kitarat on kevennyt. Tai ääriin, kitarat kevennyt. Se on tästä omaa tunnetta, että silleen, että vaikka asioita tapahtuu mitään, niin se on alentaampi määrittelee vähän sitä, niin kuin, että mitä se on. Mutta tuolla on levylle teeman mukaan tuli semmoisia biisejä, mitkä piti tulkita sillä tavalla, kun on tulkittu. Ja sitten tietysti siitä on hyvä sen jälkeen niin kuin veistellä, että se painettiin vähän distorsia pedaalista nuppia kolemmalle, niin se rankempaa kamaa. Mutta se on käytännössä vaan se, että kun sä teet sitä musaa, niin sulla pitää duunaa se niin tavallaan, että sä kirjoitat jonkun jutun, minkä se on. Eihän sä voi niinku sanoa sillä lailla, niinku, että niinku pelasta mut, mä oon mun oma pahin viholliseni. Niin et voi sanoa se sillä lailla, niinku, että niinku, pelasta. Mä oon nyt pahin viholliseni. Kyllähän siinä pitää. Kyllä mun täytyy niinku mennä siihen juttuun ja tehdä se niin kuin se pitää tehdä se. Mitä sun lauluopettaja sanoi tässä, kun sä pistit äänihuulet niin sanotusti aika paljon. Aika paljon. Tota, kyllä mä itsekin sen jälkeen, kun oli levy tehty, niin kuunneltiin sitä. Ja se pudisteli päätä ja sitten naureskeli vähän, että olisi mulle ongelmia tuolla. Mutta kyllähän mä niinku, olen opetellut ne biisit laulamaan. Keikkatilanne on kuitenkin ihan eri. Se on ihan eri volatasoja, se intensiteetti ja muuta. Mutta se pitää sille levylle saada se sama intensiteetti jotenkin. Toi on kuitenkin aika tommoinen niinku maanista hysteerissä. Skitsofreeninen tuo levysilla tietyllä tapaa, niin kyllä mä luulen, että se live-tilannetta varten tai live-tilanteessa, niin se pelaa ihan niin kuin itseksi tietysti sillä lailla, mun ei tarvitse edes kauheasti vääntää. Mä olisin yrittänyt olla ihan laulaa, niin tietysti sillä lailla kuin biisi, niin me voi vetää ilman toisen jälkeen ne samat jutut. Se on rankkaa kurkulle semmoinen pitkästään aika huutaminen. Palataan kohta teidän kanssa ja nimenomaan noihin konsertointitilanteisiin enemmän. Top 10:ssä levy toi tällä viikolla muun muassa tämä seuraava artisti. Top 10 nousee Crystal Snown uusin video. Se, millä siellä Crystal on, niin kerrotaan aivan tuota pikaa. Jätetään sitä ennen vielä Markon ja Ollin kanssa. Jätetään tämmöistä pientä peittämistä jännitystä tässä vielä. Puhuttiin jo keikoista ja siitä, kuinka ääni sitten ehkä kestää. Teidän keikkalista näytti
lähtökohtaisesti mitä keväällä kiertuen, niin se näyttää ihan suhteellisen normaalilta, että joo, että pari tästä itärajan taakse keikkaa ja sitten on vähän Lapin kierrot, niin nämä keväiset artisteilla. Se on niin kuin ylläs Los Angeles ruka. Mä en ole ammattilainen tässä hommassa, mutta voisi tuoda mieleen, että se ei hirveä kustannustehokasta. Joo, niin siitä tulee sellainen pieni hyppy siinä välissä. Että tota niin, et sit kun sit laskettelu meiningistä ja lumesta saa tarpeet, niin sit mennään niinku, haluttiin biitsille. Joo. Niin sit sanottiin managerille, että hoitaa jonkin lämpöseen vähäksi aikaa, niin sit on kiva tuottaa sinne lumen jälkeen. Ja sit silleen niinku Lapista semmoseen David Lee Lock-maisemaan ja sit semmosen uuden rusketuksen takia. Taitaa takaisin Lappiin, se vaihe, että tiedä missä me ollaan käyty. Se on varmaan ilmastoinnin bussin lisäksi lentokone. Osaan sellaisia lentäjä tekee myös hyvää sitten äänihuulille siinä. Joo, se voi olla kaavoita mieleen. Mitä nää keikkaa sinne Losin keskelle kesken kaikki? Siellä on semmoista iso, mikä sen on festari, mutta siis se käy tämmöinen showcase-meininki, eli jenkkien isoin musa- ja mediatapahtuma. Ja me ollaan siellä esiintymässä niin sekä faneille että sitten kaikille mahdollisille levy-yhtiömuroille, joita sinne tulee sitten katsomaan meitä, että tuosta bändistä mahdollisesti jotain. Saisiko noista rahaa? Sen verran ennen kuin mennään top 10, niin tästä keikoista ja tämmöisestä stintestä tulee mieleen, että tämmöinen nopea heitto toiselle puolelle maapalloa tarvitsee tekemään keikkaa normaalille rockarille ei välttämättä toimisi, koska jos sanotaan, että kaiken sen oheistoiminnan kanssa, kun artisti leikkii, niin se kuntoi välttämättä parannut. Teillä on kuulemma keikoilla ehkä maailman kovin kurja, että lavalle ei mitään asiaa tulla muuta kuin Elianin kanssa. Ja bussiin ei tule ketään muita kuin bändin jäsenet. Ja kuka on se despot? Mutta tämä on sovittu juttu. Niin kuin päädyttiin sille, koska tämä homma ei ole niin demokratiana, se ollaan nähty jo niin kuin aikaisempien bändien kanssa. Pitää tulla joku, joka sanoo sit niinku, että mistä on kaapipaikka. Ihan pitäkää olla huolta tästä ajasta. Bändidemokratia ja sen niinku mikään mitsi, se on loistava. Ostetaan nyt kaverille jenkeistä, mutta Scott Weiland tyyppinen koppalakki sitten päästään. Mut nyt siihen top 10 listaan kiinni. Siellä Suomen virallisella top 10 tällä viikolla